Tervetuloa Honkalampi-säätiön Perpe-keskukselle. Perpellä tehdään töitä nepsypiirteisten lasten, nuorten ja heidän perheidensä kanssa. Mitä kaikkea toiminta pitääkään sisällään? Lähdetään katsomaan. Nyt ekaksi mennään katsomaan, mitä Paula tekee. Moikka Paula, mitä sä teet? No moikka! Minä olen just lähdössä tuonne vetämään pienryhmää. Millaisia ryhmiä teillä on? Joo, meillä on tosi monenlaisia pienryhmiä, joissa huomioidaan nepsypiirteet. Ja osa näistä on lapsille ja nuorille ja osa sitten perheille tai vaikka sisaruksillekin on omia. Miten näihin ryhmiin pääsee? No osa näistä meidän avoimista ryhmistä on just semmoisia, että me tiedotetaan niistä tuolla meidän nettisivuilla ja somekanavissa ja sitten meille voi vaan laittaa viestiä sähköpostitse tai puhelimitse. Ja sitten taas osa näistä ryhmistä on suljettuja ja sitten me varhaiskasvatuksen tai koulun kanssa yhteistyössä markkinoidaan tietyille perheille ja vähän tarpeen mukaan suunnitellaan, että kenelle ne on. No niin, moikka. Mikäs paikka tää on? Moi! Joo, siis minä rakennan tähän meidän tämmöistä aistitelttaa, mikä yleensä meillä on monesti mukana, kun me lähdetään tuonne maakuntaan kiertämään erilaisia tapahtumia tai kohtaamispaikkakäyntejä. Täällä on lattialla näitä välineitä, niin kerrotko näistä vähän lisää? Joo, nämä on näitä meidän niin sanottuja aistivälineistöjä ja täällä on erilaisia tämmöisiä hypellettäviä ja nypellettäviä, että just jos on me ollaan niin erilaisia aistikokemuksiltammekin, niin eri asiat tuntuu eri ihmisistä kivoilta ja saapi aikaan sitten mahdollisesti sitä rauhoittumista ja rentoutumista, mutta tokihan nämä jossain tarkoituksessa voi myös virittää ja pitää vireessä. Näitä saapi tutkaskella täällä aina sitten ja täällä on erilaisia, on tämmöistä tarinapalloa ja painoeläimiä, maurikoira ja meidän valas. Ja sitten tuolla on itse asiassa tommonen robottikissakin, eli siitäkin paljon lapset tykkää. Eli se on ihan tämmönen terapiavälineistö, että rauhoittaa hermostoa. Painopeittoja saapi aina kokeilla näillä pisteillä. Eri painosia aina mukana ja miltä semmonen tuntuu. Ja sitten on myös näitä hierontavälineistöjä tosiaan, että hyvin halvallakin voi saada kivoja välineistöjä, millä saa rauhoituttua ja rentouduttua. Eli noilla voi hieroa lasta ja maalata ja vaikka vähän värittää sitä tarinaa, että hei, milläs värillä minä sinut maalaan. Lisäksi me sitten aina näihin aistitelttoihin otetaan mukaan erilaista materiaalia, mistä sitten vanhemmat ainakin saapi juuri kättä pidempää sinne omaan arkeen. Eli tähän on nyt koonnut erilaisia vireys- ja tunnesäätelymateriaaleja, että mitkä asiat siellä voi sitten helpottaa ja millä tavalla voi helpottaa niitä omia olotiloja. Mennään seuraavaksi meidän luo. Mitä sinä täällä teet? No, mä pakkaan perheohjauksen tavaroita. Olen tässä perheeseen lähdössä ihan kohta. Mitä se perheohjaus on ja kenelle se on tarkoitettu? No, perheohjauksessa voidaan miettiä vaikka erilaisiin arjen tilanteisiin liittyviä asioita. Et jos perheessä on nepsypiirteisyyttä, niin esimerkiksi siirtymätilanteisiin tai tunteiden säätelyyn voidaan miettiä vinkkejä ja keinoja. Ja meidän ohjaukseen voi tulla kaikki perheet, jotka kokee nepsypiirteitä arjessa ja ympäri Pohjois-Karjalaa toimitaan. Ja sitten mennään vielä moikkaamaan Nooraa. Mitä sinä teet? Just laitoin mainoksen meidän tulevasta vanhempainraadista menemään. Mitä se raati tarkoittaa? No se on meidän yksi vaikuttamiskanava. Siinä on mukana järjestö ja hyvinvointialueen edustus ja tietysti ne nepsypiirteisten lasten vanhemmat. Mitä siellä sitten tehdään? No tietenkin raadin tärkein tehtävä on kuulla niiden nepsylasten vanhempien arjen kokemuksia ja näkemyksiä ja tarpeita, että mitä sitten voidaan edistää yhdessä ja miten arkea saadaan helpommaksi. Ja se onkin meidän raadin nimi, eli helpompaa arkea. Mitä asioita siellä on noussut esille, joihin haluatte vaikuttaa? No oikeanlaisen tuen muodot oikea-aikaisesti, vanhempien jaksamisen ja kuormittumisen kysymykset, ympäristön nepsytietämys ja tämän tyyppiset asiat. Ja yhdessä lähdetään viemään niitä eteenpäin. Toki myös katsotaan, että mitä halutaan säilyttää, mikä toimii ja sitten myös mihin kaivataan muutosta, että se arki olisi oikeasti helpompaa. Sekin voit tulla käymään Perpellä. Yhteystiedot tänne löytyy Perpen nettisivuilta. Tänne voi laittaa kelle tahansa viestiä, soittaa, laittaa WhatsAppissa viestin tai lähettää vaikka sähköpostia.